Nyt lähdetään kalastamaan taas. Tää video on tehty Tarvikekeskuksen kanssa yhteistyössä, eli nyt on uusi moottori, tommonen pikkukone, mikä sopii myös soutuvenneen perään. Mulla on aikaisemmin ollut sellainen neliheppainen, no se on noin 20 vuotta vanha kone, aika raskas, ja aina kun lähtee soutuvenneelle ajamaan, niin se painaa perään alas. Tällainen moottori sieltä löytyi, 3,5 heppainen Tohatsu, ja suht kevyt, kun vertaa siihen vanhaan moottoriin, mikä mulla on ollut venneen perässä. Ja painoa tällä on 19,5 kiloa, siinä on litran tankki. Ei varmaan ole mikään kauhea syöppä. Mä olen Lappiin kesällä, kun mennään, niin otetaan tommonen kone ja bensaa ja soutuveneen ja uistellaan. Lähdetäänpä laittaa se venneen perään ja katsotaan miten se toimii. Nyt lähdetään vesille. Ollaan Oulujoella ja lähdetään katsoa ahven paikkoja. Siellä on muutama paikka tuolla. Eli pärräytetään nyt veneellä paikasta toiseen, spotilta toiselle. Eli kierretään samalla kertaa monta paikkaa ja etitään ahvenia. Ei jää mihinkään yhteen kohtaan kovin pitkäksi aikaa, vaan kierretään ja katsotaan, että mistä ne kalat löytyy. Mulla on nyt jonpotti käytössä ihan sen takia, että tässä on paljon helpompi ja mukavampi kalastaa, tasapohjainen ja yksikö kalastaa, niin on varsin miellyttävää. Ja katsotaanpa miten tämä lähtee käyntiin. Sillä on tappokytkin. Tuohon me voitaisiin laittaa hihan suuhun, jos puotaan vauhissa, niin se katkaisee silloin, mutta mä nyt uskon, että me ei tarvita sitä. Laitetaan vaihe vappaalle. Siellä on hanaa auki, bensa kulkee ja tuosta voidaan vettää vähän ryyppyä. Tuolta käännetään startille tuo ja kokeilla. Eli pakkiahan tässä ei ole, se toimii näinkin, että se käännetään ja sitä pystyy tällä ajamaan ihan yhtä lailla. Siinäpä se rupsuttelee. Lähdetään johonkin tuonne ajamaan ensin. Siellä on muutama vene tuolla ylhäällä soutaa, mutta virtaus on tosi heikko. Käydään tästä alhaalta ensin kattoon tuo yksi kivealuinen, mistä monesti on ollut kaloja. Mennään ensin siihen ja sitten lähdetään tuonne ylös. Hyvinkin lyhyt siirtymä. Ihan tuossa koskea alla on monesti ollut ahventa nyt ja ajetaan siihen. Mä puotan keulamoottorin ja vedetään sillä ankkuriin tähän ja aletaan heittelee jikiä. Katsotaanpa olisiko sillä kaloja. Kyllä mä uskoisin, että tässä on kalaa. Tää on Alakokisesta hyvä paikka. Kyllä siellä käy heti joku yrittää. Eka heitolla ja heti on kalaa. Tää on semmonen varma paikka tässä keskellä. Jos ahventa haluaa, niin tässä kannattaa käydä kokeilemaan. Heitäänpä tuonne vähän pitemmälle virran reunaan. Mä uskoisin, että tuolla on pikkusen isompaa tuolla kauempana. Sieltä on tullut vähän reilumpia. Yrittää. On siellä joku kiinni. On siellä joku ahven. Oho, irtosika. Loppu akku, mutta tällä tuli nyt 3 heittoa ja 3 kallaa. Hyrräkelalla on minun mielestä helppo heittää tää lähelle. Sitten kun mä heitän tuonne kauemmas, niin mä heitän ennemmin avokelalla. Ja mä nyt vaihtoin avokelaan setin tähän ja aletaan tällä heittää tuonne pikkusen pidemmälle. Vähempi tulee siimasotkuja, kun avokelalla heittää pidempiä heittoja. Ja tuossa virran reunassa on ehkä ne isommat ahvenet ja ne ei ole ihan tässä venneen alla, niin pitää heittää pikkusen tuonne pidemmälle. Koko ajan käy kiinni. Se nyt on 4. heitto ja 4. ahven. Kaverin kanssa käytiin tässä silloin, mikähän ilta se olikaan. Se oli viime perjantaina, perjantai-iltana oltiin. Silloin me saatiin tuosta pari, ne oli yli 30 senttisiä. Ne oli jo semmosia hyvän kokoisia kaloja. Tuli vähän kauempaa tuolta virran reunasta. Vene pyörähtää tässä, tää on vähän tämmönen akavirta tää paikka. Tässä tuohon virtaan, jos ankkuroi, niin silloin se pysyy suorassa tuo. Mutta ei se toisaalta haittaa, vaikka se vähän pyörähtää. On turvallisempi ankkuroida tähän tyyneen. Taas siellä on. Oliko se nyt 5. kala? Kokeillaanpa jos saataisiin 10 kalaa tästä. Ai, se lentää tuo maiti. Ei ne vaan ala kutemaan nämä kalat, ne on vähän tämmösiä ahvenet. Jos 10 kalaa saisi tästä, sitten lähtisi eteenpäin. Ja paistaa tuo aurinko. Häikäisee oikein silmiä, pitäisi laittaa aurikolla sitten. Se on 6. ahven. Kokeillaanpa heittää vähän tonne pitemmälle, katsotaan olisiko siellä isompia.
Ihan tuolta kaukaa. Tää on kivinen paikka, mutta onko tää nyt 4. kerta kun mä oon tässä ja mulla on ehkä yksi jikin jäänyt pohjaan. Tässä ei semmoista isoa louhikkoa ole. Tää on tosi pientä kiviä. Ei niinku jikejä ei jää tuonne. Mukava kalastaa. Heti on pohjassa kun pääsi sanomaan, että ei oo jikit jäänyt. Kyllä se sieltä irtos. Onko sillä kalaa kiinni? 7. kala. Siellä oli varmaan joku siima. Eikö se tarttu alaleuasta? Meinasin lähteä soutuveneellä tänne kalalle, mutta tässä kun vene pyörii ja paljon jikaataan, niin tää jonpootti on huomattavasti mukavampi, koska mä voin pyöriä tässä ympäri. Ja nyt kun kalastaa yksin, niin tää on turvallisempaa ja mukavempaa ja parempaa ja helpompaa kalastaa tämmöisessä kalastusveneessä kuin soutuveneessä. Katsotaanpa saataisiko me lisää kallaa. Oliko se nyt 6 vai 7 kalaa? Olisiko ollut 7? Vielä 3 kallaa. Tuolta virran puolelta otti. Oho. Ja jos laittaisi vielä pienemmän jikin, niin no kaikki tärpit tarttuisi kunnolla, mutta en mä noita ihan pienimpiä viitti. Jos sieltä otti. Tää voi olla vähän isompi. Tai siis ehkä isoin tämän päivään. Ei se ole. 8 kala. Jäi nyt se 10 ahven tuonne uimaan, mutta jos ne kaikki on tommosia semmosia vaaksan mittaisia, niin ehkä me jatketaan tuosta eteenpäin. Sehän voi olla, että siinä myöhemmin illasta on isompaa kallaa, tai sitten kuhaa tulee tähän. Elikkä tähän tulee matalikko, sitten se syvenee tän jälkeen, niin tässä niillä on hyvä käydä syömässä. Ja siinä nuo uisteluporukka käy koko ajan, pyörähtää ihan tuossa lähellä. Ja ne vettää tosta niinku vähän niinku matalikon päältä. Siinä se on hyvä kalalla väijyä, kun se pohja syvenee, niin sitä menee tavallaan koko ajan virta yli ja ne voi olla vähän siellä syvemmän puolella. Ja koko ajan käy pyörähtää tuossa ihan vieressä. Jatketaanpa tästä tonne ylöspäin, lyö moottori käyntiin. Melko vilipunen tuuli on täällä taas, joutu takkia laittaa päälle. Mä kävin tuolla alakanavassa pyörähtää, siellä oli loppupeleissä kova virta. Ja ei sitä jikaamista oikein tullut mitään, kävin katsoa, että oliko siellä kaloja. Mutta ajetaan nyt tästä Kuusisaaren ja Pikisaaren välistä tonne Raatin puolelle ja katsotaan onko siellä kaloja. Siinä on ne kuhapaikat, mistä on muutaman kuha tullut, niin käydään vilikasen miltä siellä näyttää. Lasketaan tämä kone alas ensin. Tosi venneetäkin oli sen verran, että ei ollut kovin miellyttävää pyöriä siinä nyt. Magia päristellä, kun homma toimii. Mun ensimmäinen perämoottori, mikä mulla oli silloin joskus, niin se oli joku 35 vuotta vanha silloin. Ja tuo, mikä mulla nyt on ollut käytössä, no se on joku 20 vuotta vanha. Oliko se 05 vuodelta. Ja siinä on ollut välillä haasteita, sinne on jäänyt kato vanhaa bensatankkiin ja sehän sitten kerää semmoista. Onko se jotakin limaa tai mitä sinne tuleekaan semmoista. Ja sitten tuo polttoainepumppu ei toimi kunnolla. Niin sinnehän voisi talveksi laittaa joku säilöntäaineen tuonne. Ja mä sain sen kuntoon sillä, että mä pistin jonkun, mikähän lisäaine sinne bensan joukkoon tuli. Huuatin sen läpi sieltä, niin se ajoi tai lähti toimimaan. Mutta kun ei ole oikein semmonen moottori-ihminen, tai ei osaa kauheasti huolta ja värkätä näitä, niin se on aina mukava, että homma toimii. Mut ajetaanpa tuonne. Magia, kun pystyy laskemaan kierrot tosi pienelle ja siltikään ei kone sammu. Mitä ihmettä. Ne on niinku Corollalla ajassa. Vähän kattelee luotaimena, että onko täällä kaloja. Nyt sieltä otti vähän parempi ahave. Jostakin tuolta. Ei onko lahana, mikä? Minä arvan, että nyt on parempi ahave, kun alkoi painaa. Se olikin lahana. Sehän, jos olisi ollut näin korkea selkäinen ahave, niin sehän olisi ollut äkkiä kilo. Tuossa en paljon pysähtynytkään, ajelin tuolta Raatista tulemaan. Tuossa oli viimeksi ahaventa. Siinä nyt ei näkynyt mitään. Ja jatketaan tästä tuonne veneväylää kohti. Ja tässä nyt on jotakin kaloja, mä vähän koitan niitä kalastaa tästä. Mutta mä mietin, onko ne sitten lahanoja kaikki. Kello on nyt
vähän yli 11 ja tässä on varmaan 3 tuntia mennyt ainakin nyt sillä tavalla, että ei ole tapahtunut ihan mitään. Mä en ole saanut mitään kalaa. Olen kyllä kuvannut, ja tässä ei siis kalastanut, en ole kyllä kuvannutkaan mitään. Ja nyt minä olen tämmöisessä varsin urbaanissa ympäristössä. Mä ajattelin, että mä lähden täältä ajeleen tonne satamaan päin ja me vietään. Mulla on 4 vappaa mukana, mutta me laitetaan 3 vaappua vettoon ja uistellaan suoraan tuonne rantaan asti ja katsotaan tuleeko sinne mitään. Nyt on kyllä ollut niin heikkoa kalantuloa, että ei mitään järkeä. Ei tässä nyt kannata kalastaa edes, mutta tässä on tehtaan kuppeessa, tässä on joku iso särkikalaparvi ja sitten tuosta alaspäin, niin tuolla meren puolella, ja tuolla satama-alue alkaa tuolla, niin siellä on sitten kuulemma kuha- ja ahven paikkaa, mutta koskaan en ole käynyt siellä. Ja mä nyt oon oikeastaan tuolta valunut tänne alas koko ajan ja kyllä siinä niinku kallaa näkyy ja ne käy kattelee ja ne seuraa tuota jikiä, mutta on niin huonoa syöntiä, että ei vaan tuu. Veneen pohjakin on tämän näköinen, että siellä on vaappuja siellä täällä, siellä on avonasta rasiaa ja siellä on 3 rasiaa ja aina ottaa jonkun toisen uistimen ja koittaa jollakin saada kalaa, mutta kun ei. Ei tämä oikein tää ympäristökään mikään kalastajan näkökulmasta mikään miellyttävi ole, mutta tässä on kaloja. Jos nyt ajatellaan yleensä mikä on hyvä kalapaikka, niin tämmöiset jokisuistot ja Oulujoen kenties parhaat suistoalueen kalapaikat on varmaan just tästä tuonne alaspäin. Eli tuo missä tuo levenee tuo meri tuolla. Mutta me mennään sinne joskus, me ei tänään ehitä sinne, me lähdetään nyt uistelemaan ja vetään samalla vaappua. Tulin takaisin tänne Hartaaselän puolelle, tuossa uistellessa ei tullut niinkään mitään. Ja no mä tästä nyt sain jo 1 ahvenen ja nyt täältä tuli toinen, että en tiedä sitten. Onko se sitten niin, että kaikki kalat on täällä? Onhan tuolla sitä lahanaa tuolla alempana, mutta kyllä näinkin näyttää, että ne on tässä tyynessä. Tuossa kauempana on se paikka, missä ensin oltiin. Ja tässä on vähän tyynempää, mutta pikkasen virtaa kuitenkin. Siellä on ahven taas. Miksi mä edes lähin tästä mihinkään? En tiedä. Kello on 12:30 nyt yöllä ja kaikki kala on tässä koskea. No sieltä taas otti. Ja ne on tässä nämä kalat. Tästä vielä voi lähteä tuonne. Mä nyt on aika lähellä tää virtaa, että voidaan mennä vielä tuonne alemmaksi. Sieltä varmasti tulee myöskin ahventa ja heitäpä taas tonne. Sieltä taas. Voitais mennä vähän alemmaksi, katsotaan onko siinä isompaa ahventa. Eihän nämä kooltaan mitään kovin hurjia ole, mutta kaloja kuitenkin. Voisi tästä illan päälle kuhaa saa vielä. Teoriassa. Kyllähän ne illalla tulee kuhat syömään, mutta mä en tiedä onko niillä kutuaika sitten vielä. Laittoin vähän isomman jikin, mä ajattelin, että olisiko sitä isompaa ahventa. Mutta ei ehkä tuu. No ehkä vähän. Ei tää nyt niin pieni ole, mitä ne on ollut. Loppuu keulakoneesta virta ja no tuosta on loppunut jo kauan sitten. Meillä lähtee veneen valumaan alaspäin. Mä luulisin, että meidän voi olla aikaa se kotiin. Käydään vielä tuossa tyynessä. Laitetaan tuohon vielä parkkiin ja heitellään siinä vielä hetki. Tästä kokeillaan vielä. Tässä on tämmönen tyynipaikka. Tässä oltiin aikaisemmin, mutta oltiin tuossa vähän ylempänä silloin. On mulla tuolla tuon naruankkuri, mutta en mä nyt ala sitä laittaa. Kello on jo 1 kohta, niin eikä me kohta lähdetä kotiin. Tältä puolelta tuli viimeksi niitä isompia ahvenia. Meillä oli vene parkissa tuossa yläpuolella. Mä heitin tänne ja sain vähän isomman ja kaveri sai sitten kanssa. En tiedä miksi tältä puolelta tuli, mutta tästä ne tuli. Koko ajan käy. Ne on pieniä nuo, kun ne ei ota kunnolla. Kyllä sen tiedä. Nyt lähtee taas virta tarttuu vähän veneeseen. Ei tuosta veestä ei näe, mutta tuolta kun rantaan katsoo, niin pystyy
Puulat voi sitä päättelemään, että nyt lähtee veneen liikkeelle. Laitapa tuohon rantaan. Kokeillaan tuosta virran reunasta vielä. Siinä voisi olla ahaveni. Sieltä tulee taas pikku. Tää on jännä, kun täällä menee tähän virran reunaan, niin se on sama missä päissä oot tässä, niin täällä on ahaventa. Mutta ne on sitten nuo isot ahavenet vissiin jossakin muualla kuin täällä. Ja siellä ahaventa. Täällä on kyllä vaikea olla saamatta ahaventa, kun pikkujikia heittää. Ja siellä. Ja ahaventa ja koko ajan kaloja tulee. Ajellaan tonne rantaan, kierretään tuo kivikko tuolta ja ajellaan tonne rantaan seuraavaksi. Kapa nostan tuon veneen ylös. Tulihan tuossa käytyä kalassa. Mä yllätyin, että tuolta alempaa ei oikeesti tullut mitään, että ne on kaikki kalat tässä, mutta tämä on helppo, kun tästä vaan keskelle tuohon ja ei muuta kuin alkaa pyytää. Vene on railerilla ja kotilähön aika. Kello on 1:30, vähän ylikin nyt. Ja on näppärä käyttää. Pikkukone. Siinä ei pakkia oo, mutta tuossa mitä nyt pyöritin, niin toimii varsin hyvin. Se lukittuu sillä, että täällä on tämmönen systeemi tällä takana, niin se, kun sä pyöräytät sen, niin se toimii niinku pakkina. Sanotaanko näin, että tämmöisen pienen veneen kanssa, tämmöisellä veneellä ei lähetä mihinkään isolle selälle, niin oikein hyvä. Pystyy uistelemaan ja siirtymään paljon nopeampaa kuin soutamalla tai keulakonneella. Ja tuossa sitten kesällä, tai siis, no siis nythän on kesä, mutta siis sitten kun mä lähden Lappiin, niin sitten kun mä otan veneen mukaan, niin otan tuo messiin, koska bensahan löytyy joka kylältä, mutta sitten jos loppuu sähkövirta keulan moottorista, niin sittenhän vene ei liikaha enää mihinkään. Viime kesänä mulla oli tuo keulankone siellä ja sillä tuli ajettua aika paljon viikon aikana. Ja pääsi kyllä semmoiselle kalapaikoille, että mihin ei muuten olisi mitenkään päässyt. Ja tässä oli tämän päivän seikkailut. Tuolta alempaa, niin Torinrannan eestä, mistä silloin yhdellä videolla näkyy kaloja, niin sieltä ei oikein, siellä ei näkynyt edes mitään. Heitin jonkun verran, ei tullut mitään. Ja tehtaan edustalta, siellä oli tosi paljon kaloja. Mä aloitin, se oli varmaan jotenkin lahanaa pääosin. Siinä ehkä olisi ollut pikkuahaventa, mutta mä en niitä pikkukaloja oikein yrittänyt. Mä pysyin vähän isommalla jikillä sieltä, koska jos sieltä olisi tullut isompaa ahaventa, kun tietää, että tästä tulee sitten niin pienempää. Niin. Tässä ei semmoista lukkoa ole varsinaisesti tässä moottorissa. Mä pyörän tästä varreen ympäri kuminauhan, niin se ei heilu tässä näin. Jos ajetaan johonkin töyssyyn tai johonkin muuhun. Tietenkin pitemmillä siirtymillä, niin tuohon kannattaa napata mukaan tai peräkonttiin. Ja ennen kuin nostaa peräkonttiin, niin sitä ei kannata tankata. Ja jos on hellepäivä ja sulla on tankki täynnä ja auto saa tuo moottori, niin se saattaa vähän höyrystyä ja haiskahtaa vähän bensiini siellä. Jotkut moottorit on sillä, että niitä saa tietylle kylälle laittaa. Tässä taisi olla niin, että sen saa kummallakin kylälle laittaa, mutta sitten mä en muista, oliko se kahvapuoli tai tämä etu- vai takapuoli oli, että sitä ei niin saa laskea. Kylälle se on kaikkein paras laittaa, sitten se ei kaaju, jos se on jossakin autoperäkontissa. Niin. Mutta se kannattaa selvittää siellä. Mä en tiedä, menneekö siellä öljyt ja bensat sekaisin vai miten siellä niin tapahtuu. Että jos sitä niin kylällään pitää pitkiä aikoja, niin laittaa sen sitten niin ohjekirjassa neuvotaan, niin ei tule onkelmia. Tämän päivän tavoite olisi ollut löytää haukia ja kuhaakin, mutta nyt ei tällä kertaa. Mutta ahaven paikat. Jos kiinnostaa ahaventa kalasta, niin tuohon meet, niin ihan varmasti tulee. Siellä on välillä isompiakin ahavenia seassa. Tällä kertaa ei tullut, mutta viime reissulla tuli. Sehän kesän myötä kuhat ja hauet ja taimenet ja lohet aktivoituu. Ja sehän voi olla heinäkuussakin varsin tuottoisaa touhua muuten kalastaa tuolla. Mutta nähdään ensi kerralla seuraavalla videolla. Kiitoksia, moi moi!